Tässä on pakkaspäivä ja tämä on kyllä ihan ilmiselvästi tai aikalailla selvästi Lahdessa varmaan. Nimi on pakkaspäivä 58, mutta sitten tässä alempihan on tuttu, tässä on vielä tämä oikeiset Höyerin talo, jossa olen käynyt satoja kertoa, jaen Nyöpressenia ja oliko Svenskosessa ja Kauppalehtässä, Nyöpressen se taisi jo silloin olla. Ja sinne jonnekin toimistoon jao ja komeet upeat portaat oli ja tämä on otettu, no se on vuosi 58, eli vielä silloin jaan niitä koulupoikana. Sen aikaisia lehdet jaettiin kotiin, iltapäivälehdet, mutta mulle osui siis Kauppalehti ja tämä Nyöpressen. Ja siinä vastapäätä oli presidentinlinna ja sinnekin jaoin. Ja menin sieltä Rauhankadun vai Marjankadun puolelta sisäpihalle ja sinne sisälle. Ja kerran kävi niin, että oli niin kurainen, että pitkään pyyhin jalkoja, eli siinä välieteisessä. Ja adjutantti, muistaakseni, oli kyllä levo vielä siihen aikaan, niin kysyi, että mitä sinä siellä tuulikaapissa oikein teit. Niin minä vaan kostelin, sanoin, että pyyhin jalkojeni oikein hyvin. Totta kai, kun oli mennyt presidentinlinnaan. Kyllä heitä hymyili, siellä oli Revo ja joku muu siinä kansliassa siinä niin kuin sen pääsivun puolelta, josta sitten näkyi jo merelle ja Kauppatorillekin. Tästä sitten sen enempää tällä kertaa. Ja nimeni on Pertti. Otan nyt tästä vielä kerran itsestäni, jos tämä sanotaan olisi. Ja nyt täytyy tulla niin, että otan tuosta peilikuvasta itsestäni. En tiedä sitten. Ei täytyy tulla sieltä. No, tuli mitä tuli. Siinä se on.